Eli ihan ensimmäiseksi tärkein asia tietysti on se, että ohjeistus on kunnossa. Että vaikka löytyy kansallista ohjeistusta, tämä meidän toimenpideohje, niin silti ehdottomasti pitäisi olla paikallinen ohje, että miten siellä käytännössä siellä paikallisesti toimitaan. Koska on kyllä nähty, että ei välttämättä ole varauduttu siihen, että mitä sitten oikeasti tapahtuu, koska huono tuuri on yleensä se, että epäily tulee esimerkiksi perjantai-iltapäivällä tai loma-aikaan tai jotain, kun on kaikki epätavalliset ihmiset paikalla eikä niitä, jotka normaalisti hoitaa hommia, niin kunnon ohjeistus paikallisesti, miten toimitaan, kenen otetaan yhteyttä ja muuta, niin pitäisi olla kunnossa. Niin sitten yleensä hommat toimii hyvin, kun oikeasti jos joudutaan sitten tositilanteeseen. Eli lisätietoa löytyy toimenpideohjeesta torjuntatoimista tuhkarokkotapauksen yhteydessä. Se on viime vuonna päivitetty. Sitten löytyy tietysti meidän THL-sivuilta, infektiotaudit-sivuilta ja rokottaminen-sivuilta löytyy lisätietoa. Ja aina saa soittaa ja kysyä, jos on epäselvää, miten toimitaan, mitä näytteitä, miten lähetetään kaikki muut, niin aina saa soittaa. Ja THL-tartuntatautilääkäri vastaa myöskin sitten aina virka-aikaan kysymyksiin. No mitä sitten, jos tulee tilanne, että voiko tämä olla tuhkarokkoa? No ensinnäkin tuhkarokon epäilyn kriteerit pitäisi täyttyä, eli kuumetta ja ihottumaa sekä sitten vähintään yksi joko yskää, nuhaa tai sitten silmäoireita. Ja sitten yleensä pitäisi olla äskettäinen oleskelu maassa, missä on tuhkarokkoa tai alueella, jossa on ollut tuhkarokkoa. No sitähän ei tietysti voi aina tietää, mutta ainakin nämä tyypillisimmät alueet. Jos on matkustusta sellaiseen paikkaan, jossa on mahdollista saada tuhkarokko, niin tämä täyttyy. Ja, tai jos on ollut kontaktissa henkilöön, jolla on epäilty tai varmistettu tuhkarokko, tosin sitähän ei myöskään tiedä, niin kuin nähtiin tuossa aikaisemmassa, että siellä Itä-Savossakin niin altistuneitahan oli vaikka kuinka paljon, eihän sitä voi tietää, kenen kanssa on samassa junavaunussa tai kenen vieressä bussissa on välttämättä istunut. Eli jos se nyt on mahdollista, että olisi voinut olla kontaktissa tämmöisen henkilön kanssa. Rokotetuilla tosiaan tämänhetkisten tietojen mukaan niin 2 kertaa rokotettuja on noin 2-4% sairastuneista, mutta siinä on yleensä tosiaan täytyy olla tai on käytännössä täytynyt olla hyvin vahva altistus, eli perheenjäsen tai sitten hyvin läheinen tai pitkäaikainen kontakti henkilöön, joka on tartuttava. Mutta rokotetuilla voi tämä taudinkuva olla hyvinkin epämääräinen. Eli ihottuma ei välttämättä ala sieltä korvien takaa ja kasvoilta, vaan se voi alkaa mistä tahansa keholta. Ja muutenkin oireet on epämääräisempiä. Ja tässä on oikeastaan sitten vaan se, että olisi ollut kontakti johonkin henkilöön, matkustus tai kontakti, niin että on ihan todennäköistä, että voisi olla tuhkarokkoa. No, näytteenoton järjestäminen on sitten seuraava hyvin tärkeä asia. Yhteydessä pitää olla tartuntataudista vastaavaan lääkäriin tai infektiolääkäriin tietysti, ja päivystysaikana, jos ei muita ole saatavilla, niin sitten aina HUSin päivystävä infektiolääkäri vastaa. Onko potilas jo tullut sinne sairaalaan tai terveyskeskukseen vastaanottoon vai soittaako potilas? Yritetään aina ohjeistaa tietysti, että ihmiset olisivat tietoisia siitä, että terveyskeskukseen pitää ensin soittaa tai lääkärille pitää soittaa ennen kuin jos epäilee itsellään tuhkarokkoa, ettei lähtisi sitten tartuttamaan muita. Ja silloinhan on helppo ohjeistaa sitten potilasta tulemaan näytteenottoon tai järjestää näytteenotto potilaan kotiin, jos vaan mahdollista, että hän ei sitten altista ketään muita. Mutta jos potilas on jo siellä näytteenotossa tai tullut sinne odotushuoneeseen, niin tätähän pitäisi tietenkin välttää viimeiseen asti, ettei hän istu siellä odotustiloissa, koska on todettu, että jos on tuhkarokkoa sairastava henkilö ollut odotustiloissa, niin 2 tuntia sen jälkeen samaan tilaan tuleva on saanut sitten tartunnan, tuhkarokkotartunnan, rokottamattomat voivat saada, niin vältetään ja minimoidaan sitä aikaa, minkä tartuttava henkilö tai mahdollisesti tartuttava henkilö viettää näissä yhteisissä tiloissa. Eli heti, jos
tulee tuhkarokkoepäily, niin hänet pitäisi ohjata pois sieltä yhteisistä tiloista ja järjestää se näytteenotto sillä tavalla, että mahdollisimman vähän henkilöitä altistuu. Ja koska tässä ollaan hyvin läheisessä kontaktissa potilaaseen, niin suositellaan kuitenkin työntekijöiden, vaikka he olisivat sairastaneet tai saaneet 2 rokotusta, niin käyttävään sitten hengityssuojausta. Ja jos potilas on ollut näissä yhteisissä tiloissa, niin olisi hyvä jo siinä vaiheessa, kun asiat ovat vielä tuoreessa muistissa, niin miettiä, että ketä kaikkia on mahdollisesti altistettu, jotta voidaan kartoittaa sitten näitä henkilöitä niin mahdollisia torjuntatoimia varten. Eli tosiaan kun tuhkarokko on niin herkästi tarttuva, niin se voi tarttua jopa useita tunteja tietyssä tilassa oleskelun jälkeen, kun henkilö on jo poistunut, tartuttava henkilö. Ja myöskin nämä muuten, että kun henkilö voi tartuttaa jo 4 vuorokautta ennen ihottumaa, niin hän ei voi tietää olevansa tartuttava, niin siinäkin mielessä näillä torjuntatoimilla on kiire. Koska altistuneita voidaan suojata rokottamalla, jos saadaan rokotettua 3 vuorokauteen mennessä tästä altistuksesta. Ja immunoglobulina voidaan antaa vielä viikonkin altistuksesta. Mutta tosiaan, koska tämä on niin tarttuva, niin jäljitystoimet on aloitettava todella nopeasti. No näytteenotto, mitä me halutaan sitten, on seeruminäyte, noin 2 milliä. Tämä on vähän yläkanttiin, mutta se on siltä varalta, että seeruminäytteestäkin tarvittaisiin tehdä tätä PCR-määritystä, eli nukleotidimääritystä, mutta pikkulapsilta on tietysti ei ihan 2 milliä kannata ruveta ottamaan, että pikkulapsilta riittää kyllä pienempikin määrä seerumia sitten. Nielunäyte, 2 tikkua samaan putkeen. Tällä varmistetaan vain se, että tulee otettua hyvin näytteet, että varmasti saadaan välillä, virusta voi olla aika vähänkin siellä sitten nielussa, niin 2 tikulla tavallaan varmistetaan sitä, että saataisiin sitä virusta sieltä sitten, jos sitä sieltä on. Ja näytteenotto, nielunäytteenotto, tikku vähän sama juttu kuin tuossa vesirokkoviruksessa, että kaikista paras on tähän nielunäytteenottoon tarkoitettu synteettinen tikku, mutta tässä kyllä ollaan havaittu, että puuvilapäinen vanutikkukin käy, eli kyllä se virus sieltäkin löytyy, mutta se ei ole ihan ideaali. Ja tässä kanssa tehdas puhtaaseen putkeen tai sitten myöskin viruskuljetusnestettä sisältävään kuljetusputkeen voi ottaa. Ja samaan putkeen voi laittaa molemmat tikut sitten. Ja tässä täytyy sanoa varmaan, että monta kertaa meille tulee vähän, ettei ole oikein varmoja, että onkohan nyt epäilläänköhän tässä nyt tuhkarokkoa vai vihurirokkoa, niin näistä ei tarvitse erillisiä putkia lähettää, vaan niitä tehdään sitten siitä samasta näytteestä pystytään tekemään molemmat, että niille ei tarvitse välttämättä lähettää sitten 2 erillistä seeruminäytettä ja 2 erillistä nielutikkunäytettä sitten näille 2 eri testille. Eli aina jos epäillään tuhkarokkoa, niin molemmat näytteet, seeruminäyte ja nielunäyte. No näytteiden lähetys. Nettisivulta löytyy meidän lähete, mihin halutaan sitten tarkempia tietoja. Ja mihin lähetetään, niin pääkaupunkiseudulla lähetetään ensisijaisesti nämä epäilyt lähetetään meille, koska THL:ssä tehdään sekä nämä vasta-ainetestit että sitten nukleotiditestit, eli silloin saadaan ne molemmat tulokset täällä tai sitten HUS-labiin, jos näytteenotto on esimerkiksi niin myöhään sitten tai muuta, että meillä ei enää ole ketään paikalla, eli virkaajan jälkeen. Mutta kyllä täällä yleensä ollaan senkin jälkeen, että aina voi soittaa tai pitää soittaa. Turkuun, TYKS-labin asiakkaat lähettää Turkuun, heillä tehdään sitten nämä testit ja sieltä lähetetään tarvittaessa meille varmistukseen. Ja muu Suomi sitten niin myöskin meille tänne THL:ään. Aina voi päivystysaikaan lähettää HUS-labiin, siellä pystytään päivystyksenä tekemään vasta-ainemääritykset, mutta sinne pitää sitten ehdottomasti soittaa, sitä pitää pyytää erikseen, eli automaattisesti ei tehdä päivystyksenä tuhkarokkovasta-aineita. Ja jos lähetys on tosiaan sen verran myöhään, niin
HusLabin kautta pystytään laittamaan näytteet myöskin tulemaan meille, että he lähettävät ne sitten seuraavana aamuna meille tehtäväksi. Ja aina jos on epäilys tuhkarokko tartunnasta, niin meille soitto, niin annetaan ohjeita. Joko minulle tai sitten tartuntatautilääkäri siihen numeroon vastataan aina. No mitä näistä näytteistä tehdään? Serumi-näytteistä tehdään siis IgG ja IgM-luokan vasta-aineet ja nielunäytteistä tehdään sitten tämmöinen reaaliaikainen PCR, mistä nähdään sitten, siinä on tuossa alemmassa kuvassa käppyröitä. Ja sitten tehdään myöskin näistä, jos tulee positiivinen tulos, niin tehdään sitten, tyypitetään sitä virusta sitten ja sen mukaan jäljitetään ja raportoidaan tuonne sitten muuallekin, että mistä se mahdollisesti olisi tänne tullut. Meillä on mahdollista myöskin tehdä näitä PCR-nukleinihappomäärityksiä niin muistakin näytteistä. Ennen pyydettiin sylkeä ja virtsaa, mutta tämä nielunäyte on todettu ehdottomasti ensinnäkin helpommaksi ottaa näistä ja sitten myöskin ihan yhtä luotettavaksi kuin mikä muukin näyte. Mutta pystytään myöskin tekemään esimerkiksi likvorista. Ja joskus on yritetty lasiaisestakin, mutta siitä se ei ollut positiivinen tapaus muutenkaan, niin siitä ei oikein voi sanoa sitten sen onnistumisesta. No mitä nämä tulokset kertoo? Noi lähetteen taustatiedot on todella tärkeät, koska nämä labratulokset ei välttämättä kerro sitä koko totuutta tai niitä ei pystytä täysin aina tulkitsemaan, jos ei ole näitä taustatietoja. Eli rokotustietoa, matkustustietoa, kaikkea muuta, mitä siinä kysytään, niin pystytään sitten paremmin tulkitsemaan, mitä ne laboratoriotulokset oikeasti tarkoittaa. Ja jotta ollaan varmoja tästä diagnoosista, niin tarvitaan sekä vasta-ainetestit että nämä PCR-testit, eli sen takia aina se seerumi ja nielunäyte molemmat tarvitaan. Ja tuossa kuvassa näkyy nyt, että miten nämä vasta-aineet esiintyy ja myöskin virus, eli riippuen siitä näytteenottoajankohdasta nähden siihen, että koska oireet ovat alkaneet, niin pystytään tulkitsemaan sitten näitä laboratoriotuloksia. Eli siinäkin halutaan sitten oireiden alkupäivät mahdollisimman tarkasti, jotta voidaan sanoa, että onko esimerkiksi negatiivinen PCR-tulos, niin mitä se kertoo. Kertooko se mitään vai onko näyte otettu niin myöhään, että siitä ei voida olla varmoja, että onko se näyte negatiivinen vain sen takia, että näytteenotto on myöhästynyt. Ja lisäksi on sitten ristireagoivia infektioita, eli näihin vasta-ainetesteihin ristireagoivat on tuhkarokkoon on vihurirokko ja sitten parvo ja muitakin, niin vihurirokko ja parvo on yleisimmät, mitkä nostaa tuhkarokko IgM vasta-aineita sitten epäspesifisesti. Mutta vihurirokko nyt harvemmin täällä Suomessa on se, joka hämmennystä aiheuttaa, koska sitä ei kuitenkaan ole myöskään täällä. Eli parvoinfektio on kohtuullisen yleinen syy sille, että saadaan vähäistä positiivista tuhkarokko-IgM:ää aikaiseksi. Tässä oli nyt mun osalta myöskin kaikki. Eli tuossa on kuva tuhkarokkoviruksesta kasvamassa soluviljelmässä. Se tekee tuollaisia reikiä. Eli ei ole kuun pinnalta tämä kuva, vaan tuhkarokkoa.